sitten tulossa tappelu, eli Libor Sulak vastaan Miro Karjalainen, ja tämä tästä lauantai-illasta vielä puuttuukin. Sulak ja Karjalainen, ja Karjalainen saa kovaan otteen ja kaataa Sulakin saman tien siinä jään pintaan, eli IFK vie myös tämän tappelun 6-0 nimissä, ja näin ollen sitten tilanne nopeasti rauhoittuu linjurit väliin, ja sitten ei muuta kuin tappelupokkarit siirretään seuraavaksi tuonne pukukoppiin käytävään. Nopeasti linjatuomarit olivat homma hoitamassa, siinä parimetrinen Karjalainen. Aika. Se taisi olla näin ulkopuolelta niin jäähyaitiossa sovittu tappelu. Ne huuteli tuossa peliaikana jäähyaitiossa aika paljon toisilleen. Ja täältä katsomosta katsottuna näyttäisi hyvin vahvasti siltä. Mielenkiintoista sitten katsoa, miten siihen suhtaudutaan. Enkä hyvin saa horjutettua Karjalainen. Tässä, joo, siinähän se lähtee käyntiin ihan. Karjalainen saa saman tien horjutettua, saa hyvää otteen tuossa ja saa horjutettua. Ja Sulakkaan tuu oikeastaan sitten ennen kuin koko taistelu pääsee kunnolla käyntiin ja siinä ei sen vakavempaa sitten sattunut, mutta niin kuin sanoit, tämäkin erä meni vierasjoukkueelle. Aika musta siviilirohkeutta kieltämättä Libor Sulak kyllä osoittaa tässä, että ottaa parimetrisen Miro Karjalaisen haasteen vastaan tästä, ja siinä sitten nähdään vielä tuo loppu.